Moi. Hei. Mä oon Mimmi. Mä oon Jenni. Me ajateltiin kuvata teille, kun me tehdään vispipuuroa videolle. Siihen tarvitaan mannasuurimoita, sokeria, mansikoita ja vettä. Työvälineeksi tarvitset sähkövatkaimen, teräskattilan ja vispilän. 1, 2, 3, 4, 5. Sitten tarvitsette 2 desiä mansikoita, mieluiten jäisiä. Ensimmäinen desi. Ja toinen. Sitten laitetaan hella päälle. Kiehauta puuro ja sen jälkeen sekoita sitä parin minuuttia. Lisää mannasuurimat ja sen jälkeen hauduta sitä 5 minuuttia. Katso, että mansikat ovat hajonneet ja sulja sen jälkeen, kun olet hauduttanut sen. Sitten laita sekaan 3/4 desiä mannasuurimoita. Sekoita koko ajan. Jatka sekoittamista 5 minuuttia niin, että puuro hautuu. Nyt saat laittaa hellan levyä vähän pienemmälle. Muista myös jatkaa sekoittamista. Kun olet sekoittanut hetken aikaa, puuron tulisi näyttää tältä. Sitten kun olet hauduttanut 5 minuuttia, puuron tulisi näyttää tältä. Sitten lisätään sokeri. Puoli desiä. Sitten sekoitetaan. Tämän jälkeen puuro pitäisi laittaa ihan jäähtymään. Muista sammuttaa levy. Sitten vettä altaaseen ja puuro sinne. Muista laittaa tulppa kiinni. Sitten puuro sinne. Muista ottaa vispilä pois. Sitten se saa siellä jäähtyä ja sormella voi koittaa, koska se on jäähtynyt. Puuro on jäähtynyt. Nyt sinne voi lisätä sokeria, jos ei se tunnu tarpeeksi makealta. Sitten se pitää sekoittaa sähkövatkaimella kuohkeaksi. Sähkövatkain kiitos. Mihin täällä on pistorasia? Täällä. Kuvaksi. Joo. No kun mä sekoitin sen sokeria sinne, kun mä lisättiin sitä. Kuvaksi. Joo!
Jesse sanotaan. Mitä sanoit mulle? Nyt mitä ohjeessa sanotaan? Pitää tarkistaa makeus, että se on kuohkeeta. Onko se kuohkeeta? En mä tiedä. Ainakin tavat väriä. Nyt se näyttää jo kuohkealta. Sitten nyt tarkistatko sä makeuden vai? Ihan hyvä. Okei, ja sitten vaan jälkiruoka-astioihin ja syömään. Nyt Jenni maistaa vesvipuuroa. En ota tää pois vähän mun sotkeesta. Hyvä. Nyt Mimmi maistaa vispipuuroa. Hyvä.